No niin, moi taas. Mä olin kipeä ja eikä jaksanut tehdä, mutta nyt tulee lisää videoita. Ja tällä kertaa se verikuulasota oli parissa. Oikeesti mulla pitäisi olla tuo ase, joka on tuossa alareunalla, mutta sitä ei oikeesti oo. Ja mä katsoin näihin kontrolleihin niin oikein paljon, mutta mä oon aika hyvä tässä. Mä saadaan ehkä 100 yhdenkin tapoa tehtyä. Olisi 10 tapoa saada ehkä tehdä yhden erän aikana. Mä en ikinä tiedä. Ja aika välittäkö tuosta tausta-äänistä, koska naapuri siis käyttää moottorisahaa. Sitten se käyttää moottorisahaa. Se saa puuta moottorisahalla. Voiko siitä vähän järkevää, mutta mä melkein sai sen lipun vietyä. Niin pirruin sinä siinä. Näettekö mikälaista tää on? Taas 5 minuutin video niin kuin aina. Meikäläinen on ollut melkein aina 1 tai 2. Ei mä nyt tässä mikään 0. Mitä? Mitä nää kontrollit on tällaisia, niin juu, tämän takia mä häviän melkein koko ajan. Nää kontrollit. Tai silleen niin kun näette tuossa. Ai tässä ei oo ok. Näin mä en tiedä pommeista, mutta ei ollutkaan, mutta tässä niinku mä pystyn tähtää hyvin. Jos mä oon tähtävä, niin se heittää just tolleen. Niin mä en pysy oikein kunnolla pelaamaan. Liiku. Kilsi 7. Tää on ihan ok peli. Yksi lähti pois näiden kontrollien takia. Siis oikeesti mä yritän niinku tehdä kesken, mutta se heittää niinku tonne. Tälleen vaan tekee. Ja tää on sit online myös. Niin. Ihan varmana osu niin. Mitä nuo viholliset tulee meidän spawnille? Ei osu. No, just oli sama, että se ei osu mukuun, vaikka olisi vaan sen vieressä. Ja siis mä ainut meidän puolella enää. Mä juutan siellä 2 tyypin kanssa. Jaahas, vaikka sillä tavalla. Jaa. Ja muut oli kuollut siinä välissä siis. No, miksi tää ammuu? Kohta varmaan näytän sitten noita varusteita ja sellaisia. Oho, ja ei oo mitään ilmoitettavaa. Mutta saadaan video, jos mä kerron 2 juttua, mitä mulla on käynyt. Mutta ei nyt voisi näyttää.